Sillä oli jo nortti suussa, niin sytytti toisen. Hotellilta tultiin sanomaan, että nyt livestreami kiinni. Ja pitää laittaa pienemmälle. Lähetään johonkin muualle. Lähetään johonkin muualle nyt livestreamia pitämään. Minun luokse. What? Sorry. Hotellin pitäisi laittaa livestream. Ne katsoo meidän livestreamia. Lähetään johonkin muualle pitämään livestreamia. Kuurobot 9000 donasi 10 euroa. Ari Mäkäräinen olet 5/5 tyyppiä hyvällä sydämellä varustettu. Älä välitä isomahaisten jonnepäälliköiden jurnutuksesta. PS olet Lemmi Kilmisterin reinkarnaatio. Iso sydän sinulle. Now only 4 people. Because right now we saw the live streaming in the internet right now. It's showing the hotel and the room number and using the drug here. Could you please stop the video live streaming? Okay. Because now I'm watching now. My room, no. Yeah. No. Yes. Because in live stream, yeah, it show the room number at the hotel. It's made a hotel. Yeah, and you show. Yeah. Yes, because we watching with someone call me and go to the live streaming. We are watching now. Okay, please stop now. Okay. He wanna tell you like Fuck! people who like he live streaming and people in Finland, you know. He live stream before in Finland too. Yes, I understand. He making like live stream and people who is like jealous. Yes. They making like they call police to him home, you know, and police come. Yeah. Anyway, please. Yeah. Okay. And right now, please stop live streaming. Okay. Okay. Sorry. We can go on. Yes. Okay. We go. Thank you. No, but we go outside. Yes. Thank you very much. Because someone told me that. Okay, it's a live stream with showing the using the drug as well. No. Yeah, understand. But just please stop the live streaming. Yeah, and don't show the hotel name and the room number. Okay. I understand. Okay, you're outside guest, right? Okay. Yeah, We're waiting for him. Okay. Tuonne numero, mutta entäs minun luokse sitten? Yeah. Niin, mutta Jokke, tulepa supit katsomaan. Lähdetään ulos. Nyt lähetään. Mennään ulos, kato, kun ne sanoo, että ei saa niinku tämmöstä toimittua laivastariinta tiedä, niin meidän pitää mennä ulos laivastariinta. Mennään ulos. Ei ulkona voidaan tehdä. Mennään ulos. Ne ei tykkää, kato, kun me ryypättää, kato. Siitä on kysymys. Ei kun ne... No ei kun ne ei tykkää. Mennään ulos. Otakke pojat vähän, kun me nyt tuo akkumointikin tietää. Eikä vähän. Mulla on vähän puhelin perään. Mä pistän tästä kato akkumointia. On sikarekku. Häh? Parempi lähtää. What? Ei annakaan livessä. Me ei muuta taksi. Jos ei ole livessä poltettu, niin... Ei. No evidence. No evidence. No evidence. Mutta ne sanoo, että muilla ei ole asioita. Me voidaan mennä sinne. Totta kai me maksetaan sitä, mutta... Täh? Vieraita ei sattu, eikä ollut näin. Se sanoi, että livestreamia ei saa enää kuvata hotellissa. Koska joku on soittanut sinne ja sanonut, että me tällaiseen livestreamiin ja vetää huumeita ja hotellihuoneessa. Silleen se sanoi. Hyvää päivää. Silleen se sanoi, että livestreamia ei saa kuvata enää hotellia sisällä. Pitääkö äkkiä vahtaa potun? Pitääkö potun vahtaa äkkäs Twitchiin, että... Ei Twitchiin voi kuvata mitään.
tekee vaan toisen kanssa. Ei, ei se voi kuvaa, mutta Ari periaatteessa voi. Joo, mutta ei Twitchiin. Ei, mut siis se sanoi tossa, että... Niin se henkilökunta sanoo.